Jumalauta! Mitä jumalauta? Ei jumalauta. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Jumalauta. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Te kiroilit! Niin mäkin. Särkeä jumalauta. Jumalauta, nyt lähdetään helvettiin täältä! Sanokaa ne korpille, että jättää mut rauhaa! Jumalauta, turpa kiinni. Jumalauta, ootko se sinä, joka menee perhettä vainoa? Jumalauta, jätkä se on lopullisesti. Jumalauta, kuka on tälläkin hetkellä suojatöissä Amandassa? Jumalauta, en todellakaan ole. Eikö se jumalauta olla aina pienempien kimpussa? Jumalauta. Jumalauta, jätkä. Jumalauta, tää asunto. Nyt jumalauta voi olla mikään pirjo. Onks mä jumalauta 5-vuotias? Jumalauta! Nyt joku lääkäri tänne heti! Et sä kuole jumalauta niin. Jumalauta, jätkä! Irti! Jumalauta! Mitä jumalauta? Ei jumalauta, siis ei jumalauta. Sano nyt jumalauta, että tää on joku huono vitsi. Jumalauta. Ei jumalauta. Jumalauta, sulla on treffit. Jumalauta, tollaset tyypit pitäis tappaa. No ei jumalauta. Jumalauta.